Ajoversta Jari, morjesta. Vaikka meillä on tänään kyseessä malliesimerkkinä hevosen kuljetusperävaunu, niin samat asiat koskevat myös veneilijöitä, heidän perävaunuaan, matkailuperävaunuja, ajoneuvojen kuljetusperävaunuja ja muita tavaran kuljetusperävaunuja, jotka ovat varustettu jarrujärjestelmällä. Toki osa asioista liittyy myös perävaunuihin, mitkä ovat ihan tällaisia perinteisiä niin sanottuja mökkikärrejä, joita ei esimerkiksi tarvitse katsastaa koskaan. Toivottavasti video leviää hieman laajemmallekin, sillä nyt on aika tärkeää asiaa. Tervetuloa mukaan! No niin, morjesta, tultiin tähän tallille ja miksi tällainen hevosteema, niin tuossa toissa viikolla tyttären piti päästä kilpailemaan tuonne eri tallille ratsastuskilpailuihin ja sinne piti sitten, tai oli tarkoitus, että siirrän kaksi hevosta sitten ja meillä oli varattuna perävaunu, joka oli vuosi sitten katsastettu ja tällä perävaunulla on edelleen vuosi ajoaikaa jäljellä ennen seuraavaa katsastusta. Mutta tuo katsastushan ei kerro oikeastaan mitään. Tämän videon tarkoitus ei ole kuitenkaan syyllistää katsastajia, ei perävaunujen ostajia, ei perävaunujen myyjiä, vaan kertoa tosiasioita, miksi perävaunuihin pitää kiinnittää huomiota, että niitä on turvallinen tien päällä käyttää. Kun perävaunun hain, huomasin heti, että siellä ei ollut tunkkia. Se on tietysti yksi olennainen asia, jotta pystytään rengas vaihtamaan tien päällä. Toki se vararenkaan kunto on myös syytä tarkistaa ennen liikkeelle lähtöä. Mutta miksi tunkki? Niin kun vieraan perävaunun haet, niin tällä tunkilla tunkkaamalla sen toisen puolen perävaunusta aina kerrallaan ilmaan pystyt tarkistamaan ne pyörälaakerit, ne ei pidä pahaa ääntä, sekä sitten kokeilemaan, että jarruissa on jonkinlainen tuntuma ja pitävyys. No, tässä kun sitten tunkkasin omalla tunkilla ylös, niin pyörittäessä pyöriä erittäin paha ääni lähti kahdesta renkaasta ja kaksikin piti vielä erilaista ääntä kuin normaalisti kuuluisi pitää ja jarruja en saanut oikeastaan pitämään kuin yhdessä pyörässä. Seuraavaksi näytän syyn. Tullaan tähän perävaunun luokse, niin minulla on nyt tässä perävaunun vasen puoli. Tästä edestä olen purkanut jo jarrujärjestelmän pois ja täällä takana on vielä jarrut paikallaan. Tässä minulla on uusi jarrukenkä ja nämä jarrukengät kuuluvat olla sitten, kun kaikki on paikallaan, niin täällä jarrurummun sisällä. Vaijeri liikuttaa tätä jarrukenkää ja kun jarrutetaan, vaijeri kiristyy ja tämä jarrukenkä leviää tätä jarrurumpua vasten. Ja kun jarru löysätään, jarrukenkä irtoaa jarrurummusta. Ja tässä jarrukengässä on tällainen kitkapala, tämä vaaleampi osa, joka sitten kestää kuumuutta, lämpöä ja hidastaa sitä perävaunun nopeutta. Kun siirrytään tähän takinmaiselle jarrulle, huomataan, että tässä on nämä jarrukengät paikallaan, mutta näissä ei ole ollenkaan sitä kitkapintaa. Ei voi olla jarruja, jos ei ole jarruissa kitkapintaa. Toinen asia, mistä se ääni kuuluu pyöritettäessä niitä renkaita, niin täällä jarrurumun sisällä on laakeri. Ja tässä laakerissa ei ole enää oikeastaan ollenkaan rasvaa, tämmöistä mustaa töhnää täältä löytyy. Eli rasva on jo palanut pois. Täällä ei siis ole mitään voitelevaa materiaalia. Ja kun tällä perävaunulla ajetaan, niin lämpölaajeneminen tapahtuu, kiinni leikkaantuminen ja laakeri tuhoutuu ajon aikana ja silloin pyörä lähti omille teilleen. Takinmainen laakeri on jo kiinni leikannut tämän sisäkoolinkin tänne akseliin. Ja tämä laakeri on jo osissa, eli siellä ei ole edes kaikkia kuulia paikallaan. Jokainen voi kuvitella, jos tässä olisi ollut 2 hevosta 1100 kiloa kyydissä ja näillä jarruilla ja näillä laakereilla olisi yritetty ajaa 100 kilometriä, niin olisi voinut käydä huonosti matkalla. Mennään hieman tuonne eteenpäin ja täällä perävaunussa on tällainen turvavaijeri, tai kuuluisi olla. Eli tämä turvavaijeri
kuuluisi kytkeä vetoautoon kiinni. Jos jostain syystä tämä vetokytkin pettää, niin tämä turvavaijeri vetää jarrun päälle perävaunussa ja se perävaunu pysähtyy hallitusti mahdollisimman nopeasti. No, tämä turvavaijeri oli vain muovin varassa enää, eli tämä vaijeri oli jo ruostunut poikki aikaisemmin ja tämä oli äsken vielä yhdessä, mutta kun koskin siihen, niin se meni nyt lopullisesti poikki. Renkaat perävaunussa, sitä käytetään harvoin ja sen takia renkaat eivät kulu kovin nopeasti. Tässä meillä perävaunussa on renkaat, jotka ovat leimattu vuodelta 2002, eli ne on nyt 22 vuotta vanhat. Ja kun katsotaan tänne uran pohjalle, tarkentaako kamera sen verran sinne uran pohjalle, niin täältä uran pohjalta löytyy halkeamat, eli tämä koko rengas on ympäriinsä halki. Löytyy myös täältä toiselta uralta. Eli se rengas on jo käytännössä katsoen valmiiksi riekaleina. Kyllä siellä vielä ilma pysyy sisällä, mutta ei kovin kauaa. Kuormattuna voi olla, että kestää minkä kestää. Ehkä 2 kilometriä, ehkä 50 kilometriä. Aika riskialttiit renkaat lähteä liikenteeseen. No niin, siinä oli muutamia esimerkkejä siitä, kuinka vuosikatsastusten välissä perävaunussakin, kun se on 2 vuotta, niin ajoneuvossa voi esiintyä monenlaista harmia ja murhetta. Ja toivottavasti esimerkiksi seuratoimijat ja yksittäiset harrastelijat tämänkin videon perusteella hieman pohtivat sitä, että missä kunnossa se kuljetuskalusto on. Vastuuhan siitä kuljetuksesta aina on loppupelissä kuitenkin sitten sillä kuljettajalla. Rakennetaan liikenneturvallisuutta yhdessä ja tehdään kaikki parhaamme sen eteen.